No niin, hyvät ihmiset, kaikki jotka tätä minunkin lähetyksiä katsoo, niin tässä olisi nytten tarjolla matchia Oulun kylässä. Vettä on jäällä, kuten asiaan kuuluu. Ogeli vastaan Blues EKS. EKS. Joo. No niin, mutta 60 minuuttia täyttää juniorikiekkoa tarjolla Ogelin jäähallissa. Selostajana Jerry, kuten aina ennenkin ja kuten tästäkin eteenpäin. Sitten meillä on tämmösiä pelaajia. Olis niinku pääesiintyjinä tänään. Sitten meillä on näitä, jotka ohjaa tätä liikennettä. Tässä ensimmäisenä meillä on Antti. Ja sitten meillä on Jani. Ja vastuuvalmentaja Kena. Ja nyt pojat siirtyy maalivahdin luo. Salosen, Jarno Salosen luo. Peli on juuri alkamassa. Mä just tähän on Bad Religion. Hieno bändi, hei hyvät ihmiset. Kyllä. Tarjolla hyvät ihmiset olis kyllä semmonen mörssäri, että te ette tiedäkään. Minä tiedän. Olen todistanut näitten poikien pelejä oikealta vasemmalta ynnä muuta. Kivaa. Jahas, Niko tuli tähän oven päähän, tai vaihtoaition päähän, tai penkin päähän. Miten sen nyt halutaan? Itse asiassa joo. Mähän men. Kyllä mä nyt vähän aikaa tässä kuvailen. Otan vähän tuommoista niin sanotusti suomeksi, niin täältä kuvaa. Nyt ei nähdä kyllä maaleja, ellei mä pappa vähän zoomaa tolleen kivasti. Mutta peli alkanut. Vege pistää pitkän kiekon perään. Juunatan on myös siellä häräämässä. Otetaan tästä tätä. Tää nyt on vähän huono kuvakulma. Mä nyt ajattelen, että jos pojat tarvitsee jotain tiettyä apua tässä. No mutta peli alkanut. Peli alkanut. Oi jumalauta. No vahinko. Joo, viimeksi kun me pelattiin näitä vastaan, niin oli kyllä, oli tuota tilanne, oli semmonen tilanne, että kaksi kaveria tästä joukkueesta tykkäs istua tuolla jäähyn boksissa vähän enemmän mitä se laki sallii. Muistaakseni oli numeroita semmosia kuin 14 ja 42 tai 44, no ei ole varma, mutta ne tykkäs istua tuolla jäähylaatikossa, jonka aikana muistaakseni teimme maaleja. No, mutta ei se mitään. Kyllä tää peli, tähän näyttää nyt ihan... Jaha, justus perää. Noin, hyvä. Noin, hyvä. Kato. Sitten maalin takaa. Pistä vaan rauhassa ylös. Ui vittu, mä unohdin saatana, että sieltä tuli jäähy. Ai, vittu, nyt haetaanko kylmää? Tarvitsä jäätä? Hyvä. No, jäähyn hankki, ei nyt mä menen kyllä. Onks muuten maalivahdilla oma pullo tuolla? Onko? Hyvä. Katsotaan tässä, että nämä juomapullot on suht täynnä. On. Aika freesiltä näyttää meidän pojat edelleen. Sitten mä katson nopeasti. Tässä on... Kyllä joo. Noniin. Ylivoimaa. Mentiin nyt pelaamaan. Katsotaan mihin tää kehkeytyy. Katsotaan. Tässä olisi tarjolla... Täällä. Ai.
takia täällä nyt pelaa niinku ylivoimaa. Savander. Tää on nyt niin likainen tää meidän pleksi, että... Katsotaan. Jos te näette jotain tosta... Töt. Oho. Nyt ei kannata yhtään ottaa, hei. Ei, jumala, oli muuta hyvä. Siellä on muuta... Siellä oli ihan... No niin, Järvinen! Sinne boksi vaan sisään ja... Yksinkertaisesti... Kiekko reppuun. Ei, nyt me seistään vähän turhaa, hei. Joku maalin eteen nyt edes. Yksi hento kaveri. Siellä tarvitsee olla nyt läskiä, hei. Hyvä. Jaha. Sieltä tuli hammaskuvio tohon pleksiin. Kyllä nyt on kyllä huono ylivoima papan mielestä. Vittu, oliko se Juunatan? Ai Juunat, hei, siinä on mun poikapojat, hyvät ihmiset. Ja katsota, täytyy hakea kiekko pois. Laki määrää, ei voi mitään. Kiitos. Noin. Jäähy jäljellä semmonen hetki. Hetki vaan. Pappa ei näe ollenkaan, mikä siellä on. 15 sekuntia. Pappa sai kiekon. Jebaloo. Me mennään kyllä tähän kuvaan. Tässä on vähän parempi täällä. Täällä on joku hattukin jäänyt. Näin! Jaha. Täällä Juunatani vähän kampattiin vähän silleen niinku... Katsotaan, yritän katsoa. Juunatan pelaa saatana tuolla Warriorilla. Voi jessu, siisti. Oli mun mielestä se oli jo vähän lempannut sen mailan jo. Joo. Seuraavat gladiaattorit tulee kentälle. Jäähy on jo kärsitty. Katsotaan, mitä saadaan tässä aikaiseksi. Jääkö? Ei jäänyt. Huomioikaa mun paska kuvauspaikka taas jälleen, hyvät ihmiset. Nyt tulee tööt. Ei tullut tööt. Oi jumalauta! He ihan totta! Oi vittu, mikä taklaus. Oliko reilu? No päätelkää itse. No ehkä myös tota meidän poika niin tota käänsi kyllä selän laitaa päin, mutta... Oi saatana, ihmeet ei satuttanut itteensä, saatana. Aika hyvin tuota säilytti malttinsa. Noita ei haluis kyllä nähdä kyllä tässä junnukiekossa, saatana. Ihan totta. Ai tuomari kävi. Hetkinen. Nyt tuli enemmän jäähyjä tälle joukkueelle. Nyt tuli kyllä enemmän jäähyjä. Hei, nyt seurataan tilannetta. Tuliko myös American Jesus, 88 vuoden biisi. Mitä täällä nyt oikein tapahtuu? Hei, nyt tuli kakkonen. Nyt on kyllä jotain hämärää. Hei. Katsotaan. Sanotaan, että aika monen töötti oli. Hieno torjunta. Nyt tulee. Joo, yksi henkilökohtainen. Joo. Oi.